Lähdetään käymään Sääksmäen sillalla vanhalla. Mm. Kai ne saman nimisiä on se uuski, mutta mennyt mennään sinne. Mm. Oliko se viime kesänä vai toissa kesänä, viime kun käytiin? Ei kun hetkinen. Se oli kyllä se taisi olla toissa kesänä. Toissa kesänä taisi olla. Joo. Niin, niin. Tässä me sitten tuli Noutila menty jo. Tai kun mun ruusut, tai meidän ruusut kukkii niin kauniisti. Ihanan värisiä. Noin kun ajan ruusut. Joo, keinokin siinä paikallaan, niin. Mutta odottaa sitten seuraavaa toimenpidettä. Eikä siinä täytyisi laatat suojata ja tehdä noin, tai ensin pitäisi tehdä noin puuosat siihen, mutta lampukin sopii nyt tähän tyyliin hyvin. Tärkeintä, että se on nyt siinä, missä pitikin, ja sitten vähän tätä multaa tuoda siihen, ja yksi laatta vielä, ja joo, ne täytyy korjata nämä reunimmaiset. Kato, kun mä ajoin päältä, aivan, niin ne painu. Niin. Ne täytyy nostaa vielä ylös sieltä. Joo, mutta tää on otettu mun siskolta ja sen mieheltä. Hmm. Niin, saadaan se kuntoon. Kiva. Kyllä, siihen täytyy noi rimat siitä uusia. Mm. Joo. Vähän semmoset. Onkohan ne alkuperäiset edes? Kai ne on. En tiedä. Mut ne on halkeillu ja vähän turhan hepposet. Vähän leveämpää siihen ja vaikka kuvioon sitten. Missä? Ainakin se on parhaimmalla paikalla nyt. Oh, nyt siinä varmaan tulee istuttu tulee. Vaikka. Sitten tehdä siihen jonkunlainen katoskin vielä. Ja joo, lähdetään Sääksmäkeen sillalla. Joo, nyt ollaan Sääksmäen sillalla. Ja tai tullaan. Mehän meillä mekku vartti tänne ajaa. Hienoa. Toi, jolla toi kahvila auki enää. Mennään vähän katsomaan ympäristöä. Täällä aika vähän nykyään ihmisiä. Moottoritietä pitkin kaikki ajaa melkein. Katsoa, onko siellä kahvia tarjolla. Siinä. Onhan täällä kahvit ja ruokaakin on. Ja tosi hieno. Tietysti paikka on vähän siltä ajalta, kun se on. Niin sisältä on uudistettu. Sisältä on vähän uudistettu. Tämä on niin sokeria. No, kivoja tämmöiset. Voi olla sisällä tai ulkona tämmöisiä soppeja täällä. Siinä on ranta ja viimeinen lomaviikko sen kunniaksi suklaakakko. Ollaan ansaittu. Tuolla. Järvi on molemmin puolin ja ylhäällä ja alhaalla. Ja eihän tää nyt aja kuin vartin verran. Että kuinka tää on kiinni? Onks tää talvella auki? Niin, mutta niin kauan tää on. En oo ennen kakkua syönytkään haarukalla. Ei vaan hän syöti aina haarukalla. Tää on hyvää. No leivoshaarukka nimeltään. Jaa. Mä opin sivistyneitä tapoja taas. Meillä on nyt tämmösiä leivoshaarukoja kotona. Seuraavaksi mä harjoittelen keiton syömistä haarukalla.
Noin tuolta tultiin. Tässä on tätä vettä on ihan niinku joka suunnassa. Laivalaiturikin. Täällä ei tullut koskaan käytyä. Onko toi joku se kiusa? Niin. Vähän matkaa sinne kävelee. Tää oli silloin loistossaan. En muista koska tää on rakennettu, mutta silloin vielä ennen kuin uusi moottoritie tuli, niin täällä oli hirveästi kävijöitä. Tästä pääsis vaikka veneelläkin Hämeenlinnaan ja Tampereelle. Tuossa äsken, tuossa parvekkeella oltiin kahveella. Ja kato mikä lintumökki tuossa. Että tuommoinen torni. Kuka sitten on noussut? Mekin voitaisiin olla. Tien toisella puolella on sitten sama järvi, mutta emme me mene nyt sinne. Eikö mennä? Eikö mennä. Voidaan me mennäkin. Elikkä tuolla on se varsinainen Sääksmäen silta. Täällä on toinen parkkipaikka. On täällä nyt jonkinlainen liikenne vielä, mutta tämä on siis vanha vettä. Vähän tuulen puuskaa tässä jo. No hyvät veneen laskupaikakkeen. Tuommoinen pieni saarikin tuossa. Kuinkahan pitkälle toi asfaltti menee? No se joku metrin puolitoista vielä tuolla. Nyt on käyty sitten täällä taas. Tuossa toi info, tai toi
karttakin. Otetaan siitä sitten. Ihan kiva paikka. Niin, se aurinko tipsasi.